saatana. Häh? Mihin sä meet kyntää? Mä menen terroristiksi. No No? niin, sä oot aina ollut semmonen huono. Mikä nyt on hätänä? Oh, diesel ja bensa-auto, et sä oo vittu tosissas. Sanoit ei missään nimessä käynnistä sitä autoa. Ajaa sillä autolla jo! Paljon se on päästänyt sinne sitä? Ei, Dani. Äijät, se täällä on pakkasta vittu. Ei se just vaihtanut asettaa tossa matkalla. Ai että tämä peitsi. Tänä iltana teen mitä vaan. Perseeseen! Perseeseen. Defuse. Okay, kill him then. Short. Nice. Ei mut se lagas ihan sikana. Et joko silloin, onks sillä paska pingi vai? Ei kun siis se legit se ampui mua smokin läpi 2 kertaa silleen tupladinkkas ja sit totakin äijää se vaan vittu piikkas niinku legenda. Чувак, ты слышишь меня? Joku tää. Damn bro, my aim suck. Yeah bro. Bro, this is not his microphone, I don't know what he do. Vittu oma ampo mua. Loistavaa. Ei tullu! Joku on puolikas siellä. Mikä tällä hetkellä AK:ta? Vai onko jollakin AK takaa? Tää rotaata. Ei jää istumaan. Mä jää istumaan vittu 20 HP, mä käyn pikkään tulta Mä otan kyllä nää molemmat kanat teille kanto. 3 kana. Vittu mä oon farmeri. Ei nyt vittu rauhoitu vähän. Krekki! Vittu mulla menee hermo siellä saatana. Pikku ipana vittu. Koko. No niin vittu. Tää oot just semmonen vitun 12-vuotias, joka vittu pelaa tätä 247 vittu. Ei mitään vittua. Sä oot 1 HP legit. Koska sä voitat mut jo nyt. Niinku mä vittu just sanoin. Okei, nyt mä lopetan kyllä Fortnite. No vittu kannattaa. Mä et lopeta kun jatketa. Vittu me taistellaan niin kauan, että mulla on saman verran tappaa kuin sulla. Ei! Enkä mä saa pelata muulla kuin pumpulla. Et vittu saa pelata muuta kuin hakuulla. No testataan jos tulee semmonen tilanne, että mä pystyisin vetää sitä kuulla. Mut ei, mun pitää niinku vetää sut loviiksi ja mä ilman sitä pysty. No miten sä tulet niistä läpi? Vittu. Mä en edes osunut suhun tossa noin. Mulla on... Okay. Nyt sä voisit kertoa mulle sun kotiosoitteen, henkilötunnuksen, loppuosan kanssa ja äitisi etu- sekä sukunimen. Kiitos. Sitten juokset tohon meille. Fortnitea perkele! Fortnite pelaa! Ei pelaaja vittu! Ei vittu narkkareita! Fortnitella!
Kerro! Koittaa! Siitä vittu vammasään! Vittu vammasään! Mitä tettua? Mä kuuntelisin, että National Geographicia vaan niin kovilla äänellä. Lähdetäänkö me Asmerkin? Eikö siis vittu kun Saviolta on tehty? Pitää päästä träppää, ihan oikeasti Miko. Nyt niinku aikuisten oikeasti. Nyt pitää vittu kaustella kukkia. Niin, kuka tuolla? Tapoin mun tiimiläisen! That's so fucking epic! Sä oot paha ihminen. Mä flashasin seinää päin! Oh my god! Who is this fucking guy? Toi oli ihan vitun epic liike. Flasasin seinää päin. Ei kaiken väärin. Onko löytynyt, että missä ne voi olla? Ootas nyt. Noin, nyt on asiallista musiikkia. Elevator-musiikki tunniksi, niin eiköhän tässä ole tarpeeksi. Ei se oo tarpeeksi tätä roolin. Herran Jumala, vieläkö sä olet tulossa? No. Vittu. Asetukset ääni. Oi! Oi! Vittua! No se rupee hunttaa, jos se menee paskaksi. Mä laitan ton tohon noin. Mä käännän sitä. Voi vittu nyt! Ei vittu! Write something on the book, please. Can you write something on the book, please? Can you hear me? Meidän pitäisi joskus laittaa Misulle ja Millille molemmille kuulokkeet päähän ja antaa niiden keskustella Discordissa. Jep. Mä käyn vaan oven tuolle läskille vittu juu. Mille! Mitä Roni työ tänne persuun? Vittuko huuto? Se huutaa mikkiin. Herra Jumala! Mutta Roni varma, että sen ei tapahdu. Joo, Milli. Tuengaa Tinolle mua. Kuka pikku? Sus, that's very sus. Heippa! Moikka. Tino täällä. Niin, kukkuu. Hui! Polve kestää monta kyykkyä. Hui! Niin, remolta. Roni. Tässä on 4 astetta käti. Tässä olisiko? Hätätapaus, Tino kuolee. Onko teillä kaikki hyvin? Kaikki muumit siellä Laaksossa? Missä on muumeja? Joo, täällä on freezing. Joo, freezing on. Niin, pakkanen. En mä piisä freesi. Freezing. Vitun tyhmä. Mitä sinä vittu? Mitä sä just sanoit pojalles? Arju heree. No. Sä oot Twins. Se ostoskanava. Häh? Se on se ostoskanava. Twins. Se ei oo yllätys. Oh, the Twins. Nyt se on täällä. H2O Mop X5. Uusi fantastinen höyrypuhdistin, jossa yhdistyy 5 erilaista siivousvälinettä. H2O Mop X5 on tehokas laite lattian puhdistamiseen. Höyrymopin teho on 1300 wattia ja se lämpenee muutamassa sekunnissa. Tehokas 110-asteinen höyry syvä puhdistaa kaikki nurkat. Höyry puhdistaa pois tahrat, lian, rasvan ja pölyn, jotka tarttuvat mikrokuituliinaan. Lakaiset ja peset lattian samalla kertaa. Tulee tänne.
Tulee. Siellä se on! Vittu! Got your train. Mut raiskattiin. One enemy remaining. Here. Tästä mun viekusta. Tonne. Onko mä saitilla? Et oo vielä. Vittu! Etkö? Ai kertaneen koko saitin läpi. Noniin, sinne vaan. Nyt kun mä olin saitilla. Tällä saitilla jo pitkään. Oi vittu. Mitä sait? Uimaa, koulu alkaa. Nyt pitää mennä kouluun. Eiku uimakoulu alkaa. Ah, Ajattele veteen. jajan. Ei se loppuuko se jo? Joo. Ei saatana. Mikä mulla oli joku kolmas täällä vielä? Tää. Oi vittu. Paljon hyytseekin. Partion Ougard, tää on kyllä lemppari. Oota, mä kokeilen. No mä kokeilen kyllä, jos mä osaan. Näin! Synkissä! No niin, minäkin! Miks mä oon mahaldeen täällä? Seräteen täällä maassa. Just when you think you're safe, over here some hissing from right behind, right behind.